Äärimmäisen loistava tervehdys. Viime aikoina moni on huomannut videoilla ja kuvissa tämän sormuksen. Ja ennen kuin edes mennään siihen, että mikä tämä sormus on ja mitä se tekee, niin rehellisesti kerron, että viimeisen 3 viikon aikana tämä sormus on järisyttänyt mun maailmaa enemmän kuin yhtään mikään muu asia tämän vuoden puolella. Tämä on Oura-sormus ja mallia Balance, eli tasapaino musta väriltä. Ja mitä tämä tekee? Tämä on käytännössä unitrackeri ja aktiivisuusmittari samalla. Ja itse olen henkilökohtaisesti käyttänyt sitä hyvin pitkälti yöunen seuraamiseen, koska mä en voi töissä enkä salilla käyttää tätä. En ota sitä riskiä, että kun puristaa tankoa, niin sormus menee rikki tai jää tuohon sormeen. Niin mä en oo pystynyt tätä käyttämään käytännössä sitä aktiivisuutta mittaamaan. Oon nyt 3 viikkoa mitannut unenlaatua tämän sormuksen avulla. Oon pitänyt tätä yöt sormessa ja kännykän appin kautta sitten kattonut, että mitä statseja se kertoo. Ja rehellisesti en oo yllättynyt, kuinka huono mun uni on. Ja puhuinkin silloin joskus aikaisemmin mun videolla, että nukun aivan liian vähän. Ja tää sormus on todistanut sen nyt aivan liian monta kertaa, ja mä oon pyrkinyt ottamaan omiin rutiineihin semmosia asioita, mitkä auttais mun unenlaadun kanssa, että mä voisin nukkua pidempää, syvempää unta paremmin ja herätä virkeämpänä. Katsotaan kohta kännykkä-appi, miltä se näyttää, mitä se kertoo, mutta ensimmäisestä viikosta sen verran vähän briefiä tähän alkuun, että mä kuvittelin, että mä nukun semmosen 7 tuntia ihan hyvää unta, tunnen itteni levänneeksi aamulla energiseksi, mutta tää kerto vähän toista tää sormus, ja se oli vähän semmonen hirvittävä juttu itelle, että ei tän oikeesti kuulus mennä näin. Mä menin nukkumaan siinä 10 ja 11 välillä ja heräsin ennen 6. Kun me kuvitellaan, että me nukutaan se 7 tuntia sikeästi, mä en muista, että mä olisin herännyt kertaakaan siinä yöllä, niin tää sormus sanoi, että mä oon herännyt 6 kertaa. 6 kertaa sinä yönä. Ja mitä mä oon oikeesti nukkunut siitä 7 tunnista, mitä mä oon ollut siinä sängyssä, niin se on noin 5 tuntia. Ja huonolaatuista unta. Kaikki mittarit, mitä toi kännykkä-appi näyttää, niin oli melkein punaisella. Ja se on niinku iskuvasten kasvoja, että nyt Aaro, herätys, sun pitää nukkua paremmin. Okei, mä oon totuttanut itteni siihen, että pärjään 6 tunnin, 7 tunnin yöunilla hyvin. Kuvittelen pärjääväni. Ja moni muu on myös totuttanut itsensä semmoiseen rytmiin, että okei, tää on mulle ihan fine, mutta sitten kun oikeesti aletaan miettimään sitä sun fyysistä ja psyykkistä hyvinvointia, niin se ei ole välttämättä riittävä, ja mulle ei todellakaan ole riittävä, että mä meen 11 nukkumaan, herään ennen 6. Varsinkaan jos se yöuni on niin huonoa kuin tää väittää sen olevan, ja mä uskon aika tarkasti tähän, vaikka mikään ei ole luodin kestävää, mutta ainakin hyvin paljon suuntaa antavaa, ja mä oon menossa unen kanssa väärään suuntaan, ja nyt on aika muuttaa se tilanne. Ja ensimmäinen juttu, mitä me kaikki voidaan tehdä, on se, että käydään aikaisemmin nukkumaan, ja niinhän mä tein. Mä oon nyt viimeiset 2 viikkoa mennyt 9 ja 10 välillä nukkumaan, mitä mä en oo tehnyt viimeiseen 4 vuoteen. Ja se on ollut yksi parhaimmista päätöksistä todennäköisesti, mitä on viimeisen vuoden, parin vuoden aikana alkanut tekemään, koska mä tunnen, että mä herään energisempänä, vaikka vielä en ole pystynyt vaikuttamaan siihen mun unenlaatuun niin hyvin kuin mä haluaisin, mutta ainakin siihen määrään on pystynyt vaikuttamaan. Eli jos ensimmäisellä viikolla nukuin semmosen noin 5 tuntia, niin nyt mä nukun melkein jo sen 7 tuntia, ja se on monen 10% parannus ja siihen, että mitä se alun perin oli, ja mä uskon, että se tuottaa tuloksia pitkällä aikajuoksulla.
Voidaan myöhemmin puhua siitä, että miten pystytään nukahtamaan paremmin, miten pystytään optimoimaan omaa unta, mutta se ei ole tämän videon aihe, vaan tämän videon aihe on se, että kuinka tämä sormus on palauttanut mut maan pinnalle. Lähdetään katsoa tuota kännykkä-appia ja sitä, että mitä tämä sormus oikeasti meille tahtoo kertoa. Rehellisesti voin sanoa, että tämä on yksi siisteimmistä pakkauksista, mitä on jossain tuotteessa ikinä ollut. Tykkäsin ihan älyttömästi tällaista minimaalisuudesta. Tällainen pieni paketti ja tämä tuote mahtuu siihen ja kaikki se, mitä meidän pitää tästä tuotteesta tietää. Okei, katsotaan vähän tätä sormusta lähempää. Eli tää oli mallia Balance, eli tässä on tämmönen terävämpi kärki tuolla päällä. Kiiltävä musta, tosi tyylikäs. Täällä on sisällä tällaiset anturit, jotka sitten mittaa muun muassa kehon lämpötilaa ja sykettä. Ja tää tosiaan kestää vettä. Mä oon käynyt tän kanssa suihkussa varmaan joku 50 kertaa, eikä oo miksikään muuttunut. Ja ilmeisesti tän kanssa pystyy myös sukeltelemaan suhteellisen syvälle. Okei, mä oon pahoillani siitä, että kännykän näyttö on rikki, mut ei välitetä siitä. Mennään Ouran omaan appiin. Sieltä avautuu. Tää on tän päivän tulos, mut hypätäs tonne ihan viimeisimpään, mistä mä oon aloittanut, milloin mä käytin tätä ensimmäisen kerran. Kuukausi takaperin näköjään on saanut tän. Welcome on board. Lähdetään katsoa. Tää oli ensimmäinen päivä, kun mä iskin sen sormeen. Seuraava päivä. Tää sanoo valmiudeksi 91% ensimmäisen yön jälkeen. Ja mä tosiaan olin porukoilla ja nukuin niin kauan kuin pystyin, eli nukuin 11.8 ja siitä unta on 7 tuntia 56 minuuttia. Katsotaan sitten, lähdetään katsoa pidemmälle, että mitä täältä löytyy. Edetään uneen. Tää kertoo yhäläoloajan, REM-unen, kevyen unen ja syvän unen vaiheet, kauan olit niissä ja täältä me lähdetään katsomaan. Mä nukuin yhteensä 7 tuntia 56 minuuttia, vaikka olin sängyssä vähän kauemmin. Se näyttää, että 88% on niinku hyvää siitä. Heräsin 4 kertaa. En muista, että olisin herännyt kertaakaan. REM-uni 2 tuntia 41 minuuttia. Ja syvä uni 44 minuuttia. Punaista näyttää. Nukahdin 1 minuutissa. Nähdään tuolta. Eli todennäköisesti mulla on univelkaa aika paljon, koska ei ole ihan normaalia käytännössä nukahtaa noin nopeasti käsittääkseni. Ja REM-uni tosiaan on sitä rapid eye movement, unta missä nähdään unia ja sun muita. Täältä nähdään sitten mun yön sykevälivaihtelut. Keskisyke näkyy tuolla 59 ja alin syke 50, eli mulla toi alasykke voisi olla kyllä hyvin paljon matalampikin, eli todennäköisesti on stressiä ja uni ei ole palauttavaa, miten me täältä nähdään. Mutta etitäs täältä semmonen yö, kun mä oon ollut kotona. Toi oli vielä porukoilla. Tässä alkaa, kun mä menen kotiin. Kysyy jo, että onko ongelmia nukkua. Menin 11 nukkumaan, heräsin 5.49 niin kuin normaalisti ja unen määrä 5 tuntia 30 minuuttia. Ei hyvä. Nähdään täältä. Liian vähän unta. Heräsin 4 kertaa, en muista, että olisin herännyt kertaakaan. No niin, REM-uni 40 minuuttia. Syväuni, no tunti jopa. Nyt on kuitenkin nukahtanut 11 minuutissa, niin se on ihan ok. Tää kertoo, että nukahdan hyvään aikaan ja silleen menen nukkumaan säännöllisesti, että se on ihan hyvä. Mutta täälläkin taas nähdään, että alin syke on 50 yössä. Sen pitäisi olla matalampi. Jatketaan tätä viikkoa. 77, no siellä nukui jopa 6 tuntia. Sitten 6 tuntia. 5 tuntia taas. 8 tuntia. Nyt mä oon alkanut kiinnittää huomiota siihen, että
okei, mun pitäisi nukkua enemmän. Tää on joku viikonloppu todennäköisesti, mutta siellä taas 5 tuntia. Toi oli messuviikonloppu, joo. 6 tuntia. 6 tuntia. 6 tuntia. 6 tuntia. 6 tuntia. Ja ei tosiaan oo hyvä asia. Tää sovellus sanoo, että slow down. Okei, okay, eli tää sovellus kertoo aika pitkälti sen, että mä en nuku kovin hyvin ja liian harvoin tarpeeksi. Mua itseäni eniten mietityttää toi, että mä en saa syvää unta tarpeeksi ja mä heräilen niin monta kertaa yössä. Siis mä oon käyttänyt nyt kuukauden verran tätä sormusta ja joka yö mulla on heräilyjä tämän mukaan 4-8 kertaa. Mä en muista niistä yhtään mitään. Ja mä en sit oikeesti tiedä, että mihin se liittyy, kuorsaanko mä, onks mulla joku uniapnea vai mikä on homman nimi, mut aion ottaa selvää. Mä haluun vähentää niitä mun heräilyjä yössä, vaikka sekin on kai ihan normaalia jossain määrin, mutta ton sovelluksen mukaan se menee kuitenkin sinne punaiselle, ei hyvälle alueelle, jos mä herään yössä 4 kertaa ja munkaan mielestä se ei kuulosta kovin hyvältä. Ja mitä toi sovellus nyt on mulle kertonut on se, että on tosiaan puhtaasti tämän sormuksen ansiosta alkanut tekemään viimeisen kuukauden aikana semmosia valintoja, että menen aikaisemmin nukkumaan, kehitän illalle vähän sellaisia rutiineita, että mä pystyn rentoutumaan, luen enemmän illalla, suljen kaikki koneet, juon jotain lämmintä, teetä ja näin poispäin. Pyrin etsimään semmoisia rutiineita elämään, josta mä pystyn pitämään kiinni ja jotka jollain tavalla vois vaikuttaa siihen unen saantiin ja rentoutumiseen ja rauhoittavaan uneen, koska se ei todellakaan kuulosta mun korvaan hyvältä, että jos mä meen 10:ltä nukkumaan, herään 6:lta. Kaiken järjen mukaan mun pitäisi nukkua 8 tuntia, kun katsotaan kellosta. Mutta sovellus sanoo, että sä nukuit siitä 8 tunnista 5 tuntia, 50 minuuttia. Silleen, että ei voi olla. Mutta tää Oura-sormus ja sovellus on voittanut tosi paljon erinäköisiä palkintoja, niin tämähän on pakko olla suhteellisen tarkka. Mikään nyt ei ole aivan täysin luotettava. Tämäkin on muutaman kerran mulla lähtenyt yöllä sormesta pois ja aamulla on kaivellut sitä jostain tyynien välistä. Joka tapauksessa luotan tähän sormukseen ja mikä tästä on sitten myös siistiä, niin tämä on suomalaisilta kehittäjiltä. Kyllä, Suomessakin osataan ja mennään terveys edellä. Itse on ihan myyty kyllä tämän sormuksen suhteen ja aion sitä käyttää jatkossa niin kauan, että mä saan siitä unesta optimaalisen. Eihän se tietenkään ole täysin mahdollista joka yö saada optimaalista unta, mutta ainakin pyrin siihen, että täällä kotioloissa pystyisin saamaan mahdollisimman rentouttavan ja palauttavan unen, koska mä en ole viimeiseen 6-10 vuoteen varmaan oikeasti nukkunut riittävän hyvin, jos tätä sormusta on uskominen, koska tämä tilanne ei ole tästä hirveästi muuttunut. Ja siihen pitää tehdä poikkeus. Eli todellakaan ole mulla käsitystä, että mihin mä esimerkiksi pystyisin oman aivokapasiteetin puolesta, jos mä nukkuisin riittävästi, koska unessahan ne kaikki hienoimmat ajatukset tulee ja palautuu ja kroppa kiittää, aivot kiittää, kaikki kiittää siitä, että sä nukut tarpeeksi, jota mä en oo tehnyt. Anteeksi keho, mä lupaan korjata tän, kiitos Oura-sormuksen. Voitais itse asiassa vielä katsoa, että mitä muuta tää sovellus näyttää, vaikka mä nyt en oo niitä hirveästi hyödyntänytkään. Viime yö näkyy tässä. Mä oon pystynyt tunnin lisäämään noin
uniaikaa. Ja nyt tää sanoi, että mun valmius olisi jo 80% sadasta, joka on tosi hyvä. Tänään kävin jo lenkillä, kello on 9 aamulla ja sain ton Activityn täyteen. Woo! Mut täältä sit löytyy näitä erilaisia statseja vielä. Tää on tosiaan tästä viime yöstä. Ja parhaimmillaan mulla on alin syke käynyt 4-2 tän mukaan, joten mä halusin alle 40, niin kuin oli puhettakin jossain vaiheessa. Ja täältä sitten voidaan katsoa tästä readinessistä, että mistä se koostuu. No tästä päivästä tää sattui jopa kertomaan, että aktiivisuus olisi optimaalista, kun on käynyt jo lenkillä. Pidin tätä sormusta jopa sormessa. Sitten tää mittaa myös sitä kehon lämpötilaa, mikä on hyvä. Lepo, syke 48, mä haluisin, että se olisi vähemmän. Tuolla itse asiassa näkyy, että on pätkässyt toi sykkeen mittaaminen 2 aikaa yöllä johonkin 3 asti ollut pois päätä, että olisiko siinä vähän sormus pyörinyt tai jotain vastaavaa. Ja 48 on ollut tosiaan alin syke. Mennään eteenpäin. Sitten täällä on tää Activity. Mä en tiedä, mistä tää laskee, nämä kalorit pitäisi ottaa enemmän selvää, mutta etä ja ihan mun kalorit riittää tohon kuitenkaan, jos otettais kaikki päivänaikaiset liikkeet mukaan. Sun pitäisi saavuttaa noi päivän tavoitteet, mutta kun tosiaan sormusta en töissä käytä, niin en pysty. Joten yöllä seurataan. Viimeisenähän täällä on totta kai sitten kaikki mahdolliset selitykset kaikille, että jos katsotaan vaikka unipisteitä, että mistä se koostuu. Täällä on sitten selitys kaikille, eli 0-100%, kuinka hyvin nukuit. Katsotaan, mitä REM-uni tarkoittaa. Siinä on selitys. Täältä ylhäältä voidaan päästä myös valmiustilaan, mitä tarkoittaa esimerkiksi toi kehon lämpötila. Siitä on settiä täällä taaksepäin. Sitten on vielä tää Activity. Et täältä löytyy kaikkeen selitys ja tosi yksinkertainen appi. Hirveesti tää ei tietoa sisällä, mutta kaiken oleellisen. Siinä lyhykäisyydessään sormuksen tehtävät ja tarkoitus henkilökohtaisesti on ainakin täysin myyty. Ja mulla on yksi missio nyt tän vuoden loppuun mennessä. Saada tosta unesta edes pikkusen optimaalisempi. Nukkuisin edes sen 7 tuntia yössä, niin alkaisin todennäköisesti toimimaan pikkusen kovemmilla tehoilla jo verrattuna tähän hetkeen. Vaikka mä oon totuttanut itteni aikaisemmin vähemmille unille, aamulla herätessä tuntuu, että mä oon energinen ja päivän mittaa energiaa riittää, mutta sitten jos miettii ton unen laatua ja määrää, niin mitä jos se olisi 30% parempaa, niin miltä tää elämä oikeasti voisi silloin tuntua? Mä en osaa edes nähdä semmoista tilannetta vielä, miltä tuntuu olla oikeasti levännyt silloin, kun on se 100% siellä tapissa. Mä haluan yhden yön tämän vuoden puolella saada tämän sormuksen mukaan 100% palauttavaksi. 85 taisi olla korkein, mihin mä oon päässyt. Ja aika hauska vekotin. Uni on oikeasti tosi tärkeä asia, sitä todellakin kannattaa priorisoida, miettiä, että saanko tarpeeksi unta, heräänkö levänneenä. Henkilökohtaisesti ainakin tipuin maanpinnalle tämän sormuksen ansiosta ja aion valveutua nyt siihen, että pyrin parantamaan omaa unenlaatua. Makso mitä makso. Yritän etsiä semmosia asioita, millä mä pystyn rentoutumaan iltaisin. Jotain pieniä trikkejä, millä mä saan ehkä unen päästä helpommin kiinni. Niitä varmasti löytyy nettipullolla ja ne täytyy vaan etsiä. Viimeinen kysymys kuuluukin. Nukutko tarpeeksi ja heräätkö levänneenä? Allekirjoittanut ei sitä tee vielä, mutta tavoitteet on sen suhteen korkealla ja niitä kohti mennään.